Joo, Haaviston Anne-Maria Lape Päijät-Hämeestä, projektisuunnittelija, ja oikein lämpimät terveiset Heli Pätiälältä, koulukuraattorilta Lahdesta. Lahden kaupungista hänellä oli tarkoitus olla mun kanssa täällä tänään, mutta käykää katsomassa hänestä tehty YouTube-video, johon saatte linkin tuossa esityksessä myöskin, niin hän voi iloisesti hymyillä ja kertoa, on dioja, ehkä ne tulevat tuolta. Mutta jos eivät tule, niin sitten avaamme sanallisesti arkuamme. Tosi mahtavaa tulla tuon äskeisen esityksen jälkeen, koska mähän puhun nyt vähän samasta asiasta. Eli prosessista nimenomaan, jossa lapset pääsee tuottamaan sitä tietoa sen opiskeluhuoltotyön pohjaksi ihan siellä omasta ryhmästänsä ja jotenkin siitä omasta kasvuympäristöstänsä. Eli ja ehkä vähän sit konkreettisemmin varmaan kerran, että sitä hyvinvointisuunnitelmaa varmaan tehdään siellä ehkä ryhmässä luokan kanssa. Eli tämä jalkautuvan opiskeluhuoltoryhmän malli varmasti sillä lailla myös toimii täydentäjänä tähän lupaa ottaa hankkeen hienoon kehittämistyöhön. Meillä Päijät-Hämeessä noin 70% kunnista ainakin tällä hetkellä on tässä mukana ehkä enemmänkin jo ottaneet käyttöön jalkautuvan opiskeluhuoltoryhmän mallin. Ja jotenkin tämä tilaus on varmaan tälle tullut sieltä opiskeluhuoltolain muutoksesta, kun on jouduttu miettimään tai saatu miettiä sitä, että mitä se opiskeluhuoltotyö ja se yhteisöllinen osuus siellä voisi erityisesti olla tänä päivänä, kun nyt siellä opiskeluhuoltoryhmässä ei enää käydäkään oppilaslistaa läpi jotenkin niin kuin oppilas-oppilaita, vaan täytyy vähän yhteisöllisemmin lähteä liikkeelle. Ja yksi tapa ja yksi meidän mielestä tosi levitettävä tapa on se, että jalkaudutaan sinne luokkaan. Eli aika monessa koulussa niitä opiskeluhuoltoryhmän kokouksia on järjestetty niin, että sieltä on tullut vaikka kaksi luokan edustajaa kertomaan jotenkin ne luokan terveiset ja siellä on saatettu kysyä oppilaalta jotain ennen sitä ja valmistautuakin siihen. Mutta että tänä päivänä luokassa ei ole koskaan edes välttämättä riittävästi käsiä, eikä varmasti koskaan ainakaan liikaa niitä käsiä. Joten aina kivempi, mitä enemmän aikuisia sinne oppilaiden pariin sinne luokkaan ja opettajan myös tueksi sinne luokkaan saadaan. Kutsumme tätä mitä kuuluu prosessiksi. Lahden kaupungissa on pitkään kehitetty tähän semmoista ihan verkkopohjastakin kyselyä. Ja meillä on muita kuntia sitten, jotkut käyttää omanlaisiansa kyselyitä ja jotkut on kehittänyt. Suomessa teilläkin oli mitä kuuluu kyselyä, että niitä on Suomessa erilaisia. Mutta mitä tämä prosessi antaa tai mitä tämä antaa, että opiskeluhuoltoryhmä lähtee toteuttamaan sitä opiskeluhuoltotietoa myös sinne luokkaan, se antaa mahdollisuuden tarkentaa niitä opiskeluhuollon tavoitteita erikseen vielä jokaisen ryhmän kohdalla. Ja jotenkin tehdä semmoisia luokkakohtaisia suunnitelmaa ja luokkakohtaista työtä ja saada sitten myös ihan eri lailla sitä tietoa sen opiskeluhuoltotyön arvioinnin pohjaksi. Tietysti se on lapsia ryhmälähtöistä. Me ei kutsuta lapsia sinne kokoukseen istumaan, vaan me mennään sinne, missä he ovat. Ja tavoitteellisesti sitten työskennellään heidän kanssaan. Tässä on Harjun koulusta Lahdesta, toi kuuntelemisen taitoportaat. Se on nyt valikoitunut tähän sen takia, että Lahdessa Harjun koulu esimerkiksi tekee näitä taitoportaita usein tämän opiskeluhuoltoryhmän kanssa, mutta Lahden kaupungissa näitä erilaisia taitoportaita tehdään liittyen siihen perusopetuksen opetussuunnitelmaan ja niihin laaja-alaisiin osaamiseen ja laaja-alaisiin taitoihin liittyen käsittääkseni myös muutenkin. Mutta miten tämä kokous sitten jotenkin, mitä tämä kokousprosessi tarkoittaa, niin se menee niin, että aluksi tehdään jonkunlainen kysely. Se on usein se, mitä kuuluu kysely luokalle. Ja sitten oppilashuoltoryhmä valmistautuu siihen luokkaan menemiseen ja siihen kokoukseen, jonka he järjestävät siellä toiminnallisesti siellä luokassa. Ja he käy siis tätä kyselyn tuloksia läpi. Opettaja kertoo vähän omia ajatuksiansa. Ja sitten kun mennään sinne luokkaan sovittuna ajankohtana, niin siellä toiminnallisesti työskennellään esimerkiksi pienryhmässä, käydään läpi niitä tuloksia, mitä sieltä kyselystä niitä kuulumisia on saatu. Ja lähdetään etsimään luokasta vahvuuksia ja asettamaan tavoitteita yhdessä sen luokan kanssa. Ryhmätöinä tai sitten keskusteluna, mikä
tekeminen nyt luokalle parhaiten sopii. Ja tarkoituksena on se, että sieltä saa keinoja sitten sekä se opettaja että ne oppilaat itse. Esimerkiksi katsotaan tuon taitoportaiden avulla niitä taitoja, mitä pitäisi saada, että joku, tai mitä taitoja pitäisi kehittää, että joku taito tai tavoite sitten toteutuisi. Ja samalla kun sitten ne opiskeluhuoltoryhmän jäsenet on siellä luokassa, niin opettajille ja oppilaille voidaan tarjota myös sitten semmoista kohdennettua työtä sinne luokkaan tueksi, eli jotain kuraattorin työskentelyä, psykologin työskentelyä, terveydenhoitajan, opinto-ohjaaja voi tehdä jotain. Eli saadaan sillä lailla jo sitä suunnitelmaa eteenpäin, että jos siellä on joku asia, mitä vielä pitäisi kehittää tai joka ei vielä ihan suju, niin että miten sitä lähdettäisiin tukemaan. Ja lisäksi sitten ryhmien kohdalla otetaan useissa koulussa niitä seurantakäyntejä sitten vielä myöhemmin. Ja toisilla luokilla saattaa olla enemmän sitä työtä sitten ja toisilla vähän vähemmän. Vielä tässä tavallaan koontina nyt se ikään kuin siitä prosessista, että kun opiskeluhuoltoryhmä lähtee sinne luokkaan työskentelemään, niin päästään yhteisen tiedon, tavoitteen, tekemisen ja arvioinnin äärelle. Ja nämä kaikki toteuttaa sitä opiskeluhuoltolakia hienosti, joka auttaa sitä yhteisöllistä työtä kyllä kovasti. Vanhemmat on aika useassa koulussa mukana tässä Vilma-viestikyselyiden kautta esimerkiksi, tai sitten kodeissa vastataan ihan isommin siihen kyselyyn myöskin, ja vanhemmilta saatava tieto liitetään mukaan sitten siihen prosessiin. Ja näitä tietoja voidaan sitten palauttaa luokkakohtaisissa vanhempainiltoissa tai isommissakin vanhempainilloissa sitten vanhemmille. Ja kun luokassa tehdään työtä, niin opettaja voi laittaa Vilman viestillä vanhemmille sitten, että mitä siellä luokan oppilashuoltoryhmässä on niin kuin käsitelty ja minkälaisia taitoja lähdetään hankkimaan esimerkiksi tai miten kodeissa voitaisiin osaltaan tukea tätä tekemistä. Joo. Mä laitan tähän vielä, tuossa on tosiaan myös Helin sähköpostiosoite, en uskaltanut laittaa puhelinnumeroa. Mä ajattelin, että jos tästä tulee joku hirveä puhelinvyöry ja hän tekee siellä kuraattorin töitä hikipäässä, niin sitten vielä puoli Suomea soitteleekin perään. Mutta tässä Helin alla on tämmöinen YouTube-linkki, eli meillä on tuolla meidän www.huomisenhyvinvointia.fi-sivuilla semmoisia hyviä käytäntöjä. Ja meillä on YouTube-kanava Lape Team Päijät-Häme, missä on muun muassa tästä Helin kertomana pätkä tästä, mitä kuuluu prosessista. Ja siellä on muitakin meidän kokeiluja, joita on videoitu sitten sinne, että voi käydä katsomassa ihan autenttista osaamista. Minä olen tässä nyt vain tämmöinen välikäsi. Mutta tätä me levitetään Päijät-Hämeessä ja hienosti ollaan päästy eteenpäin kohta koko päivän, on mitä kuuluu prosessin syövereissä. Ja lapsemme osallisempia ja porukkamme voimaantuneempia kuin koskaan. Alitinko aikani? Tavoittakaa. Puheenjohtajan suosikki. Kiitos, kiitos paljon tästä. Tämä on siis ihan mielettömän hyvä esimerkki. Mä kuulen tämän nyt varmaan kohta 10. kerran. Ja tämä on aina yhtä hyvä. Että todella se opiskeluhuoltoryhmä ei ole se mystinen ryhmä, missä ei kukaan enää tiedä, mitä siellä tapahtuu ja ketä siellä on. Tai sitten siellä ehkä puhutaan niistä yksittäisten oppilaiden asioista, niin te olette onnistuneet sen hienosti rikkomaan. Kuinka iso kulttuurimuutos se on ollut? No mä ajattelin näin, että tämä on tosissaan Päijät-Hämeessä useammassakin kunnassa eri lailla näitä kyselyitä kehitetty. Ja nyt sitten mä vuosi sitten, kun meillä oli suunnitelmassa, että mitä kuuluu, kyselyä levitetään, niin mä olin sitten kuuntelemassa lahtelaisia opiskeluhuoltoryhmiä. Ja siellä oli joitain, jotka oli niin kuin lähtenyt jalkautumaan. Ne oli kaikki alakoulun puolet muistaakseni. Ja ihmiset sitä vähän silloin, että ja nyt musta tuntuu, että tässä on vuosi kulunut ja mihin tahansa kuntaan mä meen. Niin tämä viesti niin kuin leviää. No, tänä syksynä me ruvetaan jalkautumaan ja me otetaan nyt kolmaset ja kasit ja seiskat ja näin, ja me aloitetaan näistä ja me tehdään koko kouluun. Ja nyt tässä on, että jotenkin musta se on lähtenyt hirveän hyvin leviämään tämä jalkautuva ajatus, kun tiedetään tosissaan, että nyt voidaan jotain konkreettista tehdä. Hienoa, mä kans voin kuvitella itsekin joskus niissä ryhmissä istuneena, että kuinka paljon kivempaa tämä olisi mennä luokkiin ja olla niiden lasten kanssa siellä. Kiitos. Kiitos.